Aseet kantaan kainaloon, leirilläinen opitaan ampumaan ja nopeaan. Marssiin lähdetään, kukaan ei pois jää. Agentti Orange, oota vain, amenat tankkiin matkaan näin. Tulkaa! Vastaahan te alkoi. Päivä toinen on, Raritykin täällä on. Sota on kun farmimme, kylvämme ja nostamme. Tää on helppoa, siviilitkin alle jää. Anna merkki räjähtää, etsi pari, tanssitaan. Jihaa! Soita! Nyt siis jatkuu työ, Alpha Bravo Charlie myös. Perheitä yhdistää, laulujakin laulellaan. Pommit putoaa, kylmän lisää tuhoaa. Apu pian saapuu kai, hei katsokaa Twilight! Päivä merellä, sukellus veneellä. Hiljaisuus täyttää pään, rikoksen mielellä. Herään matkalla taas, kaikki joukot liikkeelle. Tuhoamme laivanne, kuolemaan en kitkemme. Tahtoo luovuttaa ja karkuun lähtee laukkaamaan. Äkkiä ne sortakaa, vankeja ei, ampukaa! Liikettä vaan! Mitäs pidätte ompuista? Sota voitettiin, uskollisuutta näytettiin, armoakin jaettiin, voitto punainen saatiin. Voitosta ylpeinä, vapaus on ikuinen, voiton merkit riipustin, niin me sota voitettiin.